sarjasta amerikkalaisen jalkapallon ykkösdivisionan ottelu Sipoo Bulldogs vastaan Lohja Lions. Sami, eksperttikommentaattori. Heitäpäs Hannu nyt jotain kommenttia näistä joukkueista. Kyllä, tämähän on selvästi tämmöinen, niin kuin Jussi Kangas sanoisi, hegemonia taistelu, voisi sanoa näin. Nimenomaan hegemoniasta on kyse. Sieltä se potku lähti ja... Muulin potku Hiitola, missä pallo? Ei ne saa palloa kiinnikään nyt. Joo. Ja se on siellä. 25 jahti. No Sami, kiva kun... Kyllä, Lohjan kivan kova puolustus. Joo, Bulldogs ensimmäinen hyökkäys lähtee ja katsotaan mitä sieltä tulee. Kukas siellä päästään runningbackin? Mikä se nimi oli? Ei nyt tuu mieleen. Mikä se runningbackin nimi oli? Ja pitsillähän ne lähtee ja kovin kiertää. Ja yli taisi mennä. Itse se päkki, se kalju. Bulldogsilla? Niin. Kysy noista, en mä tiedä, tunne noita numeroita. Eikö mä äsken sitä just kyllä? Tuli selvästi uudet yritykset. Mutta kyllä tästä pikkuhiljaa valkoinen kone lähtee kiihtymään. Mutta taas pääsee Lemmy sieltä hyvin. Kovin pitkä. Ei. Kyllä nyt hyvin toimi Lohjan puolustus. Joo, lähtee Bulldogsen kolmas yritys ja edettävää vielä reilut 9 jahtia. Tämä toinen yritys kyllä. Mutta toinen? No. Kyllä Keijo. Ja taas juostaa, mutta ei. Vaan Laitinen, loistavaa puolustuspeliä. Oliko se Laitinen? Oli. Laitinen. Kyllä, numero 91. Sergei Fedorov. Ja sitten lähtee Sipoon kolmas yritys tällä kertaa, onko oikein? Kyllä. Kolmas yritys ja... Tuleeko heittoa nyt? Ei voi tulla. Kyllä tulee heittopeliä. Sai vielä kiinni. Oho. Kyllä. No, ihminen aika ei ohi. Ei ole. Sipoo on neljäs yritys, tuleekohan puntti tässä vaiheessa? Kyllä. Siellä on selvästi... Semmonen muodostelma ainakin olisi. Se oli kyllä erittäin huono ainakin lämmittelyssä. No, ei ole nytkään sen parempi. Pitkä, mihin tippuu. Kyllä nyt Lohjan dominoiva hyökkäys pääsee kentälle. Ja Lohja sai 15 jardin rangaistuksen. Näin ollen Hippon hyökkäysvuorot jatkuu. En kyllä tiedä mitä siellä mahtoi olla, oli mutta... potkaisia kevyesti kosketus. Nyt on kyllä... Oi, kuka missas sen? Kuka missas? Ja Kettusen Antti kerki häti vai? Kyllä vaan. Kyllä siellä Antti oli. Antti. Mikä Antin lempinimi on? Antti Kettunen. Antti Kettunen. Eipä juuri muuta tarvitse sanoa kuin Antti Kettunen. Ja Bulldogsin toinen yritys lähtee. 8 jaardia. Mutta en usko, että tuosta tulee mitään. Heittopeli. Kato. Juho ottaa. Ei ottanut ihan, mutta melkein. Melkein. Se oli Juho Pouttu-Poutiainen. Juho Pouttu-Poutiainen, numero 20. Ja onko tämä nyt sitten Sipoon kolmas yritys? Kolmas yritys. Katsotaan maaliin noin... Mitä peli mahtaa 33 jaardia. Varmaan kiertopeliä. Ja paitsi. No niin. Kyllä. Ja Sipoo sai 5 jardia takapakkia. Nyt on edettävää paljon uusiin yrityksiin. Saattaa tulla heittopeliä. Kyllä, otamme heittopeliä. Niin sanottu pommikuvio. Kyllä. Se lähti. Katsotaan miten käy. Ja kukas muu siellä kun Antti Kettunen. Mä lähdin seuraa kameraan väärää miestä. No, sellaista sattuu paremmissakin piireissä. Keijo. Kiitos, Hannu. Eksperttikommentaattori ei tiedä yhtään mitään. Heitto tai miksei play. Ja nyt tulee todennäköisesti Sipolta puntti. Puntti oli lähellä. Ja puntti oli kanssa. Täytyy mainita, että saimme tähän uuden kommentaattorin viereemme. Jens Weisblockin. Kyllä. Kuka kommentoi tässä lähinnä ottelua kanssamme. Kyllä, mutta emme anna juuri puheenvuoroa hänelle. Niitä kikkäryitä parasta. Ja nyt siirtyy Lohjan hyökkäyskentälle. Kaikki pystyy heittämään. Ja Lohjan ensimmäinen hyökkäysvuoro. Veikkaisin 22 iso. Melkein tällä pelillä lähdetään käyntiin. Kyllä, veikkaan. Minä oikeastaan moka.
Sattana. Eikö oot pelkkiä? 65. No niin, pääpainuksissa. No niin, vähän oli hermostuneissa tuossa alussa. Lähtekö nyt paremmin käyntiin? Kyllä, siellä Jens Vaisilla on 28 tossia, mutta sieltä hyvin aukesi ja Antti Kettu. No, aika pitkälle mentiin tuolla noin. Se oli joitakin 10 jardeja. Siellä taas Antti Kettunen. Antti Kettunen. Kyllä. Leppu tarkkana! Ja mikähän peli mahtaa tulla Nyt seuraavaksi? ootan heittopeliä. Ahaa. Ei, Jens Weisblot veikkasi tällä 28. Katsotaan. minä veikkaisin heittopeliä. Kyllä. Heittopeliä Nopea sieltä tuli ja heittopeliä. sai vielä kiinnikin. Ja maaliin! Se oli niinku siellä. Numero 47. Taisi olla Pete. Oliko se Petri Pete? Hyytiäinen? Petri Hyytiäinen. Hyytiäinen Petri. Loistava heittopeli. Loistava. Ja sitten vielä Lohjan lisäpisteyritys. Luulit ainakin. Ja Muulin potkuu Hiihtola. Ja menikö se sisään? Kyllä meni. Lisäpiste onnistui. Se oli siellä. Tilanne on 7-0. Ja taas Lohja suorittaa uudestaan aloituspotkun. Kyllä. Odotamme näitä todella paljon tästä pelistä. Toivottavasti. Kyllä. Jolloin Sipo lähtee palauttamaan palloa ja Hyvä. Todella hyvä. nätti potku ja oi sai kotiinkin. Sai kiinni. Tuo menee pohjiin, niin minä olen kyllä Urpo Kekkonen. No Hannu, sinun ei tarvinnut vaihtaa nimeäsi. Ei onneksi tarvinnut. Ja Ohtonen teki comebackin numero 62. Ja taas on Bulldogien vuoro lähteä hyökkäämään. Mitäs voisimme odottaa näin ensimmäisellä kerralla? Suoraan linnasta läpikö? Kyllä. Ohtonen. Ja fumble. Mutta sipolaiset peittivät pallon. Ei saanut Lohja palloa vielä. Niin, Hyvä pelivalinta. pallo tulee. Ja Sipo on toinen yritys ja 6 jardia edettävää. Ja kiertopeli. Kiertopeli. Siihen jäi. Ei kumminkaan kovin pitkälle kierretty. Ei. Ketäs oli asialla? Jukka Hankola ja Jussi Kangas. Jussi pakotti sisään. Jussi LLPA puheenjohtaja Kangas. Kyllä. Ja Lohja Lions puheenjohtaja Jukka Hankola. Leijona kuningas. Kyllä. Huom, Jussi Kangas junior. Nimenomaan. Kyllä. Onneksi. Tuli tämäkin selvitettyä. Mutta eihän sitä tiedä, jos Jussi Kangas vanhempi hyppää pusikosta esiin ja tulee pelaamaan. No niin, käsivät tätä vähän pelin välillä. Taas lähtee Bulldogsen 3. yritys vai? Joo, ja 5 jardia matkaa uusiin yrityksiin. Veikkaisin heittopeli tässä vaiheessa. Uskaltaakohan? Ei. Kyllä vaan. Ja Kyllä, mutta heittää Interiä kanssa ja- veikkaan myös. Hyvä Juho. Oliko se Juho? Juho Poutiainen. Kyllä. 2 kertaa pallossa kiinni. Se oli Juho Poutiainen jälleen. Joo, pallo haukka. Katsotaan lähteekö niitä kikkereitä taas tulee vastaan. Sitten on Ja Sipo 4. yritys. Pitäis olla safety. Ja potku. Älä kos. ei. Mutta keskitytään tähän peliin. Taas lähtee Lohjan hyökkäysvuoro. Kyllä. Nyt Katsos mitä tapahtuu. veikkaan tänne puolelle tossia. Niin 27. Oi, meinas saada kiinni, mutta ei ihan. Hieno leikkaus sisään ja pam. Kyllä. Toivottavasti tuo murina tuli nauhalle, joka on Antti Kettusen tavaramerkki. Kyllä. Hieman ennen kontaktia, kevyt murina. Fullback meni kohtaan 5. Ja Lohjan toinen yritys edettävän on jaardi. Kyllä. Tuleekohan joku lyhyt pullback dive? Nyt voisi tulla fullbackille. Ei. Ja nopea heittopeli. Ja löysi jo kohti, oliko se Rafi? Oli.
Se oli Rafael Räber. Vai Keijo, kun osat Lontoota paremmin, niin sanopas tuo nyt oikein. Enpä uskalla lausua tähän kohtaan juuri yhtään mitään. Ja Lohjalle ensimmäinen ja 10. Se oli counteri, mutta se taidettiin pysäyttää. Nyt olisi kyllä ihan hyvä. Mun mielestä tästä olisi paljon heittää, niin on Markku vaikka. Eikö mukana? Mitä se näytti? Ja heittopeliä luultavasti. Kato snappi. Ilmanen downi. Siinä oli vähän kämmennyksiä Sipoon puolelta vai? Kyllä, yllättäen Sipoon puolelta. Ja Lohjalle toinen yritys ja 2 jardia edettävää uusiin. Ei, Veikko on keskeltä peliä. Heittää! Ja heitto tulee taas kiinni. Oi. Oliko se tällä kertaa Markku Malvela. Markku Make Malvela? Kyllä. Ja firman autolla on vielä tullut peliinkin. Firman autolla peli. Kyllä. Siinä vasta mies. No on. Katsokaa kun hän juoksee. Ja taas mennään. Osaatko Hannu sanoa, että missä kenttäasetelmissa ollaan? 35 jardia maalialueelle edettävää. 10. Väärä aloituksen. Mutta sieltä Antti Kettunen loistavasti Kyllä se jostain sen kolon aina löytää. Puolustaa vai? Pitää viheltää se heti, jos se on hyvä. Mitä Rafi ottaa siellä? Niin, mutta siinä aikaa. Ja siinä on 25 jardia matkaa maalialueelle. 2 senttiä ensin. Nyt on... Ai. Toinen junnu. Ja Toni Tötterström. Feltti Tötterström. Kummallakin 1 paitsi. Ei tuollaisia ei saisi sattua tässä näin. Ei. Pitäis käydä etsimässä asua. Syytäkin painaa päät häpeästä, pojat. Kyllä. Lohjalla oli heavy asetelma. Heavy. No niin, äijät, nyt vähän hermot kuriin ja... Oho. Ei, outside. Kyllä se kovaa juoksee. Kovin polkee ja... menikö maaliin asti vielä? Pallo oli yli. Pallo oli viivan yli. Ja juoksena taas Antti Kettunen. Antti Kettunen jäi puoli jaardia maaliviivasta. Ja 3 korttia. No niin, äskeinen peli ei mennyt maaliin asti, niin yritetään nyt 20 sentin päästä uudestaan. Keskeltä tullaan ja kovaa. Oho. Sneak. Saiko Marko Holmström nytten gloriaa? Kyllä. Ja taas tuli nimilehteen niin sanotusti. Damn. Ja puoli jardia juoksustatsi. Ja Lohjan lisäpisteyritys jälleen. Andy Hiihtola, numero 80. Kyllä, Antti, Muulin potku Hiihtola. nyt meni sisään. Jälleen kerran. Mitä? Uskoko, että se on ohi? Haistakaa vitsi. Oh my god. Game deciding P8. Kyllä. Cheerleadereitä. Ja Siihen akkuriin. takaisin peliin. Toinen neljännes alkaa. Lohja suorittaa aloituspotkun. Onneksi tulee maali suorituksen jälkeen. Kyllä. Ja. Kyllä, ja Muulin potku lähti ja Sipoon palauttaja tiputtaa Koski. pallon. Jesse Koski siihen. Nyt toppamatka. Ei, mitäs toi oli nyt jätkät? Kun sitä taklataan, niin sitä taklataan. Tuu pujottamaan. Bulldogs ensimmäinen hyökkäys lähti ja noin 15 yardin linjalta. Kyllä. Katsotaan saako Bulldogs mitään aikaisiksi. Veikkaan, että taas tulee kiertopeli
Kyllä vain, Kyllä. tähän he luottavat. Ja aika lähellä on säkki. Kyllä se pääsi ehkä vähän eteenpäin pari jaardia. Ei voi sulle mitään! Kukas siellä oli? Rami Kotilainen. Rami Kotilainen, Numero kuin myös numero 86. 40. Jussi, LLPA-puheenjohtaja Kangas Kyllä. junior sekä Jari Ylkkä Ylikangas. Joo. Sippo toinen yritys ja 9 jaardia edettävää. Kyllä. Ja täällähän on 25 000 katsojaa tänään. Vähintään. Heittopeli, rohkea valinta ja vituiksi meni. Ihan päin helvettiin. Ja poutu oli melkein taas välissä. Sanos vähän kenttäasetelmia. Sippo on 3. yritys, 8 uusiin. Helvetin pitkä. 20 jardilla ollaan. Saattaa tulla heittopeli. Ja kyllä vain rollaa ulos. Itse lähtee juoksemaan, mutta miten... Oho! Oi, kuka sen taklas? Numero 66. Kukas se on? Se on Hyvönen. Hyvönen. Jumalauta. Ei, joku oli se oli. Mika Hyvis Hyvönen. Kyllä. Etelä-Suomen suuri pornokauppias. Kyllä, piti juuri sanoa, että kuuluu se kauppias Lohjalta. Kyllä. Eli moka, Aika jätkät ei lisää. kerkeä, jätkät ei kerkeä paikoilleen. Kyllä. Puntti lähtee. Lähti. Onko palauttaja paikalla? Päälle! Jes. Kuuluttaja vähän innostuu tässä jo. No niin. Alkaa se Ja Lohja aloittaa hyökkäysvuoron. Se on noin 40 linjalla. Ensimmäinen ja 10. Ei jää moka. Asialla oli numero 50. Leijona kuningas itse. Kyllä. Kuka se siellä on? Jukka Hankala. Ja nyt vituttaa rankasti. Minuakin vituttaisi rankasti. Vittu 3 ja tässä. Nyt Lohjalla ensimmäinen yritys on 15 edettävää uusiin. Kyllä, luulen, että nyt juostaan. Voisi myös lähteä heittopelillä tästä ensimmäisenä. Heittää! Au! Jeesus, come on. Eipä saanut kiinni tuolta. Oliko kyseessä Rääper Rafael? Kyllä. Rakel. Suomeksi. Vai mitä Jens? Joo. Jens myöntäilee. Jens Weisslund. I did not. Nyt se heittää Lontoota. Kyllä. Se Bill Clinton sitä legenda. I did Ja not. tuleekohan heittopeliä uudestaan? Ei. Kaikki pystyy. Kyllä vaan tulee. Kyllä. Sai kiinni. Kyllä. Kukas se oli? Markku Se oli. Malvela. Pelatkaa. Markku Make Malvela. Kyllä, 2 kiinniottajaa tänään. Pelatkaa. Firman autolla liikenteessä. Kyllä. 3. yritys, 5 uusiin. Tuleekohan heittoa taas? Onko se hevimuodostelma? Hevihän siellä on. Ja sisään leikkasi Antti. Sieltä hienosta pitkälle meni. Kantaa pallo niin kuin kantaisi Ranskan leipäkaupasta. Kyllä. Tässä olikin Antille uusin lempinimi. Antti Ranskan leipä Kettunen. Kyllä. Tutka käy. Ja Lohjalle taas ensimmäinen ja 10 tilanne. Ollaan noin 30 jardin linjalla. Joo, Ja nopea liukuu heittopeliä. Ja kiinni. Kato. Ja siellä oli vahva receiveri. Todella vahva. Andy Muulin potkuu Hiihtola. Ei ihan pikkumiehet taklailekaan. Ja Lohja 2 ja 4 tilanteessa. Tulisikohan juoksupeliä tähän väliin vai luodetaanko heittoa? Ja juosten juostaan. mennään. Inside-peliä vahvasti juostaan taas. Uudet yritykset. Kyllä, ja Antti Kettunen. Asialla taas Antti Ranskan leipä Kettunen. Kyllä. Monkimiehet tietää. Kyllä, nyt luulen, että tulee maali. Tuleekohan juoksupeli vai? Yritetäänkö heittoa tässä näin? Heitetään. Heittopeli tulee. Sinne Andylle. Ai. Kyllä osuu aika kohdalleen heitto. Heitto osui kohdalle, mutta kiinni ei jäänyt. Oli vähän kovat kädet. Napakka heitto oli. Kyllä. Suoraan numeroon vielä. Kato nyt. Nyt on liikaa miehiä kentällä. Onko se vielä kentällä? Näyttää
pelaat. Nyt juostaan. Nyt 2-2 iso. Counteri. Ne on faarissa. Counteria sieltä tuli ja oi, se meni nyt vähän pipariksi toi counteri. Kyllä. Toinen counteri on meni. No niin, alle 10 jardia maalia Lohjalla kuuluisa heavy muodostelma. Kyllä. Oi, ja keskeltä mennään ja siellä oli juoksemassa tämä Kuka siellä oli? Oliko siellä Joni Sulberg itse luulisin. Fullback kuningas? Missä hän on? Nyt hän ei saa kuvaa Fullback kuningasta. Siellä hän makaa maasta, nousee ylös parhaillaan ja kyllä hän on ehjänä. No, Fullback kuningas. Joni Sulberg. Tossa Yritys. kun heittopeli menisi hyvin. Vittu kun Edelleen sama muodostelma. Sieltä tuli Fox. Ja 2-8 Pahalta näyttää, mutta Kettunen puskee. Onko maalissa? Päästiin. On. Onko? Ei ollut ihan. Ei kyllä kaukana olla maalista enää. Ei, mutta näinhän me sovittiinkin. Antti juoksee jardin päähän maalista ja ei tee maalia, joku muu tekee maalin ja mä en maksa kaljoja. Maalista. Kyllähän nyt. Jardin verran tarvittaisiin. Kiertopeli lähetään, Antti Kettunen kiertää ja Kiinni se! Turha sä sitä enää ota kiinni. se oli siellä. Kyllä, Joku on jollekin velkaa kaljan. kyllä. Minä olen Annu Karpo. Lohjan lisäpisteyritys poskaisena. Andy, oi, ja tuli blokattu. Harvinaista. No perkele. Harvinaista. Perkelis. Ja jälleen kerran Lohjan aloituspotku. Kyllä. Palauttavana osapuolena Sippo Bulldogs. Hippa Bulldog. Edelleenkin. Potku lähtee. Pitkä, kova, korkea. Saako ne kiinni? Ei, No, ei saa hyvä. kiinni. Nyt mietitään kuka kantaa. Ei pitkälle pääse. Liian pitkä. Liian pitkä. Ei ollut pysähtynyt! Hyvä. Oli Rami. Hyvä Rami. Kikoffissa vähän ongelmia. Oli Rami Rampo Kotilainen. Ja se olisi vähän parempi palotti, jos se palattaisi pitkällä. Sippon ensimmäinen hyökkäys lähtee 30 jardin linjaa. Vähän nuoria cheerleadereitä. Ja nyt tulee yllätys. Heittopeli eka. Ei voi olla totta. Veikkaisin tässä, että tulee kiertopeli joko oikealle tai vasemmalle. Tai heittopeli tai play action peli. Heitto, rohkea valinta ja Ei lähelläkään. tiputti. Oho, mikäs nyt lippu tuli? Ei voinut olla. Taisi tulla 15 yardia. Se oli kyllä säälilippu. Kyllähän olisi Sipon mieli pitää vähän säälilippuja antaa. Katsotaan vaihtopenkki. 1, 2, 3, 4. häiritä, mutta kun se tuli sen jälkeen, kun ne huusi. Onhan niillä 5 vaihtomiestä. Ja Lohjallehan tuli 15 jardin rangaistus syötön vastaanoton häirinnästä. Toinen 15. Kyllä. Yrittääkö hän Sippo Bulldogs jälleen kerran tässä heittopeliä vai tulisikohan jos se kiertopeli? Missä se on nyt ton kameramerkki? Ei, pallo. Tässä oli nyt jonkun näköinen fullback dive ja Pamplasko. pump. Ja hyökkäysvuoro siirtyy taas Lohjalle ollaan. Kyllä, Hyvönen taisi poimia pallon edellistä. Kyllä, Mika Hyvönen. Kyllähän. Ja hyviä leppoja saa Mikalta. Kyllä. Ja Lohjakin lähtee heittopeliä liikkeelle mitä? Se oli kyllä ihan eri osoitteessa, missä receiveri oli. Marko yritti Kisselle heittää, mutta Kisse ei sanonut kiinni. Kisse nyt ei ollut oikein mukana tässä pelissä. Missä Kisse on? Sidelinella ihan niin se siihen Sinne Kisselle yritettiin heittää palloa. Kisse nukahti keskeltä. Lohjan toinen yritys, tuleekohan taas heittoa vai Ei. juoksupeli? Minä luulen, Kyllä. että juostaan. Mutta, tämähän nyt meni ihan reisille tämä peli. No, ei se mitään. Se oli Jokke. Juoksena oli Käsijarru Jokke. Joakim Jokke Cockberg. Cockberg. Mitä, Cockberg. niin, mitä se lausutaan niinku? Cockberg. Cockberg. Alright. Se kerran sen hakee jää. Kyllä. Oho, Kyllä. nyt tulee Sipon backup-tiimi bussilla saapuvat.
ECG-miehet tulevat vähän myöhässä. Kakkostringi on ollut kentällä koko ajan. Nyt alkaa peli. Siksi Imatra se on. No Imatra. Ne on illalla siksi noin. Onko se Porjolan 6? Ei, Niin niillä on Imatra 69. Joo. Tuskin se Pori on, koska Porilla on 6 jo korvassa. Oho, kattokas nuutista. Harry Grand Old Man Nuutinen puskee. Kyllä. Ja kukaan ei tullut tähän. Hartsa paino. Toi onkin mun mielestä ihan vai? Joo. Ai jaa. Joo. No kyllä ne joutuu odottaa sit vähän aikaa vielä vittu. Meinaaks ne kerkeet? Ei kun meillähän on 2 painot, me lainaan nyt sinisiä. Mitä vittu? Mitä? Joutuuko Lohja punttaamaan? Ei. Hyvä puntti! Hyvä, hieno puntti. Koske siihen, ota se! Tää koski siihen. Ei endzone! Hyvä! Maalin linjalta suurin piirtein. Saa nähdä, saako Lohjan puolustus painettu jopa safetyn tähän tilanteeseen. Sanoin, että tosta ei tuu. Ai. Sitten me ottaa 5 jahdin rangaistus. Se virhe ja palloa siirryttiin vielä pikkusen taaksepäin. Saat nähdä miten tässä käy. Minne sisään tilanne vaan. Lohjalta. Hei. Kalaa Jussi! Kerro se heittää. Perkele. Hieno peli Jussi, LLPA, PJ, puheenjohtaja Jussi Kangas junior. Kyllä. Ja tässä tilanteessa. Nyt vaan tiukasti sisään, minun linebackerit ihan kiinni ja mitä nyt? Mitä vittu aikalisä? Tässä on 2 minuuttia. Kumpi otti aikalisä? Bulldog. Voi vitsi. Kahvia ja pullaa. Väliaika show. Vähän heikko zoomi tässä kamerassa. Ei oikein zoomannat tissejä hyvin. Ne tanssii mulle. No niin, Hannu, keskitytään tähän peliin Kyllä, taas kyllä. välillä, kun pelikin kerran lähtee liikkeelle. Kuten jo sanoin, Bulldogs 3. yritys. Vähän sen edettävää. Upea sniikkiä varmasti yrittää. Ei, heittopeli, iso riski ja... Ei, kyllä! Timothy Ynterin jälleen kerran! Woohoo! Taklata kunnolla, pitää repiä paidasta. Kyllä. Loistavaa työtä Timpalta. Onnekke. Potku lähti. Suht lyhyt potku. Pohja lähtee palauttamaan. Aika hyvä. Aika hyvä palautus. Oliko palauttajana numero 20, Juho Poutiainen? Ja Lohjan hyökkäysvuorot lähtee noin 40 jaardin linjalta. Ja Daivi keskeltä ensimmäisenä pelillä, mutta sillä ei paljon edetty. Harry Grand Old Man Nuutinen juoksi. Toinen yritys ja 6 uusin yrityksi. Kyllä se Harristi aika hyvin polki sittenkin. Ja heittopeli. Rullaa, pitkä heitto lähtee ja... Oi, nätti koppi. Ja tuliko sitä vielä maali? Kuka mahtoi olla maalin tekijänä? Kamerassa zoomi vähän huonossa kunnossa, niin ei kyllä näe. Saattoi olla Rääper Rafael. Ja jälleen kerran Lohjan lisäpisteyritys potkaisemassa Andy Hiihtola. Ja jos ei toi ollut sisään, sitten ei mikään.
Ja jälleen kerran Lohjan potku. Nätti potku Antti Hiihtolalta ja sinne jäi. Ja Bulldogsin ensimmäinen hyökkäys lähtee noin 30 jardin linjalta. Oliko takana taas Rami Rampe Kotilainen? Ja Sipohan sai äskeisellä pelillään uudet yritykset. Sitten ollaan noin 40 jardin linjalla ja ensimmäinen ja 10 jälleen. Ja keskeltä tultiin taas. No edellisellä pelillä Sipo eteni 5 jardia peräti. Eikä nyt on 5 jardia uusiin yrityksiin. Ja kyllä Lohjan puolustuksessa tapahtunut jotain kummallista. No siinä kyllä hävisi kameramiehet lähes aikaa pallo. Ja Sipo on 3. yritys ja enää noin jardi uusiin yrityksiin. Tullaankohan keskeltä läpi? Kyllä vaan. Ja taklana taisi olla taas Jussi Kangas junior. No niin, Sipo on 4. yritys ja uusiin yrityksiin yritettävänä on hyvin vähän. One jätkät! Kiertopeliä yrittää. Aika hyvin taisi tullakin. Ja Sipolle ensimmäinen yritys ja 10. Katsotaan mitä linjassa tapahtuu. Saiko mukaan vielä kiinni? Nyt Lohjan puolustus kyllä nukkuu pahasti. Saa nähdä vieläkö Bulldogs tän driven ihan pohjaan asti. Ja Interi. Hyvä, hyvä. Asialla numero 20, Juha Poutiainen. Ei se ehkä sittenkään niin kauheasti nukkunut se puolustus. Ei varmaan ole. Ja Lohjan hyökkäysvuoro lähtee noin 30 jardin linjalta. Taisi tulla jonkunnäköinen counteri, mutta ei mennyt pitkälle. Hyvä perse! Juoksena oli... Oliko se Harri Grandoltman Nuutinen? Kyllä se vaan oli. Edellisellä pelillä Lohja ei edennyt ollenkaan. Katsotaan mitä seuraavaksi. Heittopeli näyttäisi tulevan ja... ei. Aika lähellä, mutta läheltä ei lasketa. Pitäisi saada pallo kiinni. Ja Lohjan 3. yritys edelleenkin ollaan samalla paikalla.
3:10. Heitto lähtee ja... Ei vieläkään, vaikka miestä vaihdettiin. Puut ilmaa! Vaan on tuomari Liina kentällä. Mitähän tapahtuu? Siellä on pallo jo sylissä! Anna nyt vähän armoa! Saattoi olla syötön vastaanoton häirintä. Kyllä, vain siellä semmoista mittausta. Lohjalla pallo noin 3:05 ja ensimmäinen ja 10. Ja Daivia keskeltä, mutta aika jumissa on keskusta. Sippo saa jostain uutta puhtia. Juoksena jälleen Harry Grand Old Man Nuutinen. Ja taas lähtee. Lohjalla 2 ja 8. Ja ei mitään. Lähdetään ketään! Puolustukseen joku. Ja nyt siellä neuvotellaan jotain kentällä rangaistuksista taas. No, pidetään pientä taukoa. No niin, nyt kun saatiin se selvitettyä, niin Lohjalla 3. yritys ja 8 edettävää. Tuleekohan heittopeliä taas? Siltä vähän näyttäis, mihin pallo lähtee. Ja ei. Ei ihan. Läheltä, mutta ei ihan. Lohjalla 4 ja 8 taitaa olla puntin paikka. Ja potku tulee. Potku lähti. Ja taitaa mennä yli kentästä. Ja Lohjan puolustus taas kentällä. Ja taas lähtee Bulldogsen hyökkäykset noin 20 jardin linjalta. Ensimmäinen 10. Ottaa kaikki miehetkin paikalle sinne linjaan ensiksi. Katsotaan mikä on Bulldogsen valinta ensimmäiseksi peliksi. Lähteekö juoksemalla vai rohkeasti heittämällä? Ja juoksupelihän sieltä tuli, joka ei kyllä kumminkaan juurikaan minnekään mennyt. Ja Bulldogsen toinen yritys ja 9 edettävää. Ja tuttu turvallinen kiertopeli, joka ei mene kumminkaan. Sitä nousi vielä sieltä niin. Bulldogsen 3. yritys ja jarri edettävää. Aika hyvin kaveri kumminkin polki sieltä. No ja heittopeli ja ei oikein, ei ihan. Sipon 4. yritys. Pelaakohan vai tuleekohan puntti? Puntilta näyttää, voi täytyy olla feikkikin. Puntti lähti. Ja siirtyy Lohjan hyökkäysvuoroon. Noin, siinä alkoi viimeinen neljänneskin jo ja Lohjan hyökkäysvuorot omalta 25 jardin linjalta. Oi, ja Harri Nuutinen tulee ja hyvin tuleekin, Grand Old Man. Ja ilmeisesti kentällä tässä joku virhekin, kun
Lohja sai 5 jardia lahjaksi Sipoo Bulldogsilta, eikä Lohjalle ensimmäinen ja 10. Ja mikäs tässä nyt kävi? Olipa sekaisen näköistä. Pelattiin daivi näköjään. Joni Superille. Ennen kuin pantiin muuta outsideiksi. Ja Lohjalle toinen ja 9 edettävä. Ja heittopeli lähtee ja ei. Lähellä, mutta ei ihan. Ja Lohjalle uusi yritys. Oi. Kato, hyvin polki Harri vielä. Hieno peli Harrilta. Ja rupee levy toimii. Ja Lohjalle 4. yritys ja 4 jardia myös edettävää. Pelaako Lohja vai punttaako? Näyttää siltä, että pelaa. Kyseessä on Lohjan kuuluisa heavy muodostelma. Ja tänne kiertää vauhdilla, tulee nuuti. Ai ja jää siihen. Harmittavaa, harmittavaa. Hyvä pojat! Ja hyökkäysvuoro siirtyy Sipolle, kun Lohja ei saanut tarvittavia jarreja täyteen. Suht hyvältä kentältä samalta pääsenkin hyökkäämään noin omalta 40 jarrin linjaltaan. Kuka se 7? Se on se, joka tuli sun sikaan. Ja katsotaan minkä pelin Sipoo sai Haruissa aikaiseksi. Lähdetäänkö rohkeasti heittämään vaiko juoksu pelillä? Heitto, peli lähtee. Ja sai vielä kiinnikin. Oho, ja meillä päästä vielä karkuunkin. Perhana, Lohjan puolustus. Taas lähtee Bulldogsen toinen yritys. No, oliko asialla kenties Juha Paanonen peräti? Ei ole totta. Heittopeliltä vaikuttaisi kyllä, heittopelihän se oli ja taas Interi, oliko kyseessä taas Timo? Mahtava juoksu, polkee, oh. Aika hyvin kumminkin. Ja taas jatkaa Lohjan hyökkäys, päästäänköhän nyt mihinkään? Outside pelikö? Ui, nyt on Nuutisella tilaa ja hän juoksee! Mahtava! Uhu! Hyvä Grand Old Man! Kirmaa kuin nuori kauris. Ja Lohjalle taas ensimmäinen ja 10. Jaha, se tuli aika lisää. No niin, Lohjalla ensimmäinen ja 10. Vähemmän! Heittopeli tulee ja mihin suuntaan? Oi hei, ja suoraan kotti. Damn. No, noitakin sattoo. Hyvä jätkät! No niin, Lohjalla on taas puolustuskentällä, joka näyttää olevan aika pallo hukas kyllä tällä hetkellä. Noni! Ja keskeltä mennään, mutta eipä kovin pitkällä. Ja taas mennään.
Juoksupeli keskellä. No nyt! Oho! Sai ai Lohjan puolustus. Hyvä Jouni! Ja Bulldogsilla taas ensimmäinen ja 10 tilanne. Nyt ei kyllä Lohjan puolustus pelaa ollenkaan omalla tasolla. Ui ja fumble ja aika lähellä säkkiä. Kyllä! Nyt oli face Vamos! Puusilmä! Sulla on se lippu sitä varten, että se voi heittää! No, sellaistakin sattuu. Bulldogsilla toinen ja 20 tilanne. Ihmepä jos ei heitä tässä tilanteessa. Hei, juoksemalla yrittää. Hoho. No niin, tultiin vähän enemmän kentällä tähän versioon. Heittopeli lähtee ja... Tää on kiinnikin. Hyvä Vesko! Hyvä pojat! Apuudat! Otas teet tuolla seuraa. Se ei tiedä niitä vastaan. Ei niinhän on sanoo muut. Joo, tai niitä puolustus niillä oli hyvä, mutta ei se hyökkäys mitään meillä ollut. Vanhaa kokenutta jäsen. Vesko on vähän kiire. Juoksee! Hyvä Sami! Mäkääpää! Kiire! Go! Juoksee! Oliko vikapeli? Hyvä. Hyvä jätkä. Se siitä pelistä. Lohja taas voittaa 0. No ihan varma pistet, mutta voitto kumminkin. Ja terveisiä apukommentaattoreille Jans Weisblogille ja Hannu Karpolle.